No niin, morjesta vaan kaikille. Tervetuloa seuraamaan webinaaria, jossa käsitellään ensimmäistä 24 uudistettua pelastuslakia ja sen vaikutuksia taloyhtiöihin. Kuten tiedätte, niin suurin muutos taloyhtiöiden näkökulmasta tuli palovaroittimia koskevassa lainsäädännössä, ja sitä asiaa me tänään tässä noin 15 minuutin aikana käsitellään. Vielä kerran tervetuloa kuuntelemaan. Ja tähän alkuun hieman tarkennusta, että kuka täällä oikein näitä asioita on teille kertomassa. Eli mun nimi on Jari Helkaharju ja edustan Helkaharju Oy-nimistä yritystä. Me ollaan taloyhtiöiden turvallisuuteen keskittynyt asiantuntijayritys ja viime vuodet me ollaan keskitytty taloyhtiöiden turvallisuuden lisäämiseen muun muassa kunnostamalla väestönsuojia ja laatimalla ja päivittämällä taloyhtiöiden pelastussuunnitelmia. Tällä hetkellä me autetaan taloyhtiöitä täyttämään pelastuslain niille antamat vaatimukset. Mistä me tänään siis tarkalleen ottaen puhutaan? Nykyinen voimassa oleva pelastuslaki on laadittu vuonna 2011 ja kuten alussa jo mainittiin, niin kyseistä lakia uudistettiin vuoden 2024 alusta lukien. Uudistuksen mukana tuli velvoitteita taloyhtiöille, muun muassa palovaroittimia koskevassa lainsäädännössä, niin avataan hieman sitä, että mitä tämä tarkoittaa käytännössä. Ennen kaikkea asioita tarkastellaan taloyhtiöiden näkökulmasta katsoen. Uudistetun lain voimaantulolla on 2 vuoden siirtymäaika, mutta asian kuntoon saattaminen kannattaa aloittaa jo nyt. 2 vuotta menee yllättävän äkkiä. Eli mikä tässä pelastuslain kohdassa 17 sitten olennaisilta osiltaan muuttui? Eli nykyinen sanamuoto menee näin, että rakennuksen omistaja on velvollinen huolehtimaan siitä, että asunto varustetaan riittävällä määrällä palovaroittimia tai muita laitteita, jotka mahdollisimman aikaisin havaitsevat alkavan tulipalon ja varoittavat asunnossa olevia. Rakennuksen omistajan on huolehdittava siitä, että ensimmäisessä momentissa tarkoitetut palovaroittimet ja muut laitteet pidetään toimintakunnossa. Huoneiston asukkaan on viipymättä ilmoitettava omistajalle palovaroittimien ja muiden laitteiden vioista. Tämä tarkoittaa siis käytännössä sitä, että taloyhtiö on velvollinen hankkimaan ja asentamaan asuntoihin toimivat palovaroittimet. Asukkaalle itselleen kuitenkin jää vielä ilmoitusvelvollisuus, jos asunnossa oleva palovaroitin ei toimi tai se syystä tai toisesta rikkoutuu. Eli palovaroittimen toiminnan testaus on edelleen asukkaan tai asunnon haltijan vastuulla. Taloyhtiöt, jotka ottaa meiltä palvelun, jossa koko palovaroitin kanta uusitaan, saavat siitä kirjallisen raportin, että ovat oman lakisääteisen velvoitteensa täyttänyt. Eli jos tulevaisuudessa taloyhtiössä sattuu vaikka huoneistopalo, eikä palon tutkinnan aikana saada selville, oliko asunnossa toimivaa palovaroitinta, niin hallituksella on tällöin kirjallinen todistus siitä, että asuntoihin on hankittu aikanaan toimivat palovaroittimet. Jos asukas sitten jostain syystä tämän palovaroittimen poistaa asunnosta, niin hallitus on kuitenkin oman lakisääteisen velvoitteensa täyttänyt. No, kuinka monta palovaroitinta asunnossa tulee pelastuslain mukaan sitten olla? Sääntönä on, että asuntoon tulee hankkia vähintään 1 palovaroitin jokaista alkavaa 60 neliömetriä kohti. Eli käytännössä, jos asunnossa on 59 neliömetriä, niin silloin koko asuntoon riittää 1 palovaroitin, mutta jos asunnossa on 61 neliömetriä, pitää asunnossa silloin olla 2 palovaroitinta. Kyseinen sääntö on vielä kerroskohtainen, eli sama sääntö koskee myös muita kerroksia, jos asunnossa on enemmän kuin 1 asuinkerros. Lisäksi pelastusviranomainen suosittelee hankittavaksi lisävaroittimia esimerkiksi lastenhuoneisiin ja muihinkin sellaisiin tiloihin, joissa nukutaan.
Tämä 64 metrin sääntö koskee pääasiassa asuintiloja, mutta pelastusviranomainen jälleen suosittelee palovaroittimien asentamista taloyhtiöissä yleisiin tiloihin, kuten kellareihin ja ullakoille saman 60 neliömetrin säännön mukaisesti. Palovaroittimen asennuksessa tulee huomioida, että se tulee asentaa mikäli mahdollista huoneen korkeimpaan kohtaan, huoneen keskeiselle paikalle ja vähintään puoli metriä irti seinästä. Näin palovaroitin toimii parhaalla mahdollisella tavalla. No millaisia palovaroittimia meillä on sitten täällä Suomenmaassa tarjolla? No vaihtoehtoja on lukematon määrä. Halvimmat varoittimista ovat niin kutsuttuja markettivaroittimia, joiden hintaluokka sijoittuu noin 5–15 euron välille. Sitten on akkukäyttöisiä palovaroittimia, joiden hintaluokka sijoittuu noin 25–50 euron välille. Sitten on sähköverkkoon kytkettyjä palovaroittimia ja näiden hintaluokka on jo sitten yli 200 euron, koska siinä kohtaa tarvitaan sähkömiestä, kun näitä asennetaan tai näitä uusitaan. Yhteistä näille kaikille varoittimille mallista riippumatta kuitenkin on se, että palovaroittimet tulee uusia enintään 10 vuoden välein ja lisätietoa näistä palovaroittimien kunnossapidosta ja käyttöiästä saa Turvallisuus- ja kemikaaliviraston internet-sivuilta. Käydään sitten vähän läpi näiden erilaisten palovaroittimien plussia ja miinuksia ja aloitetaan tosiaan näistä paristokäyttöisistä markettivaroittimista. Eli plussanahan näissä on tämä nimenomainen halpa hankintahinta, kun puhutaan noin 5–15 euron kappale hinnasta sekä tämä on helppo asenteinen muuta kuin ruuvin reikäkattoon ja ruuvilla kiinni. Miinuksia näissä niin sanotuissa markettivarottimissa on sitten tämä pariston vaihto, mikä pitää tehdä muutaman vuoden välein ja käyttövarmuus näissä halvoissa varottimissa ei ole niinkään uskottava, ehkä muutamista kuukausista muutamiin vuosiin. Sitten näiden akkukäyttöisten palovaroittimien plussia on tietenkin se, että näissä ei ole sitä pariston vaihtoa sekä näissä on 10 vuoden tehdastakuu sekä asennuksella 10 vuoden takuu ja nämä on myös yhtä helppoja asentaa kuin nämä markettivarottimet ihan vaan ruuvikiinnitteinen kattoon. Akkukäyttöisten miinuspuolena on sitten näihin markettivarottimiin verrattuna tämä hieman arvokkaampi hankintahinta, eli jos puhutaan noin 25–50 eurosta per kappale. Sitten mennään tähän sähköverkkoon kytkettyjen palovaroittimien plussiin ja miinuksiin, eli ehdottomana plussana on käyttövarmuus, eli niin kauan kuin kohteeseen tulee sähköä, niin kauan myös palovaroittimessa riittää virtaa. Sähköverkkoon kytkettyjen miinuspuolena on muita laitemalleja huomattavasti arvokkaampi hankintahinta, eli puhutaan noin 200 euron kappalehinnasta, kun lähdetään näitä laitteita hankkimaan, sekä laitteen hinnan lisäksi pitää laskea mukaan vielä laitteen asennuskulut, koska asennuksen saa tehdä vain asennusluvat omaava sähkömies. Tämä tulee huomattavasti kalliimmaksi vielä, kun näitä sähköverkkoon kytkettyjä palovaroittimia ruvetaan jälkiasentamaan vanhempiin taloyhtiöihin. Asennus- sekä laitehinnan lisäksi miinuspuolena on vielä pariston vaihto, koska sähköverkkoon kytketty palovaroitin on paristovarmennettu, niin tämä kyseinen paristo pitää myös vaihtaa, kuten näissä markettivarottimissa, muutaman vuoden välein. No, mitäs me Helkahri Oy:llä teille sitten tarjoamme? Meillä on teille tarjolla 10 vuoden huolettomuutta helpolla ratkaisulla. Tarjoamme teille palovaroitinta 10 vuoden tehdastakuulla ja 10 vuoden akun kestolla. Annamme myös asennustyöllemme 10 vuoden takuun.
Näin täytätte pelastuslain vaatimukset palavaroittimien osalta huolettomasti seuraavat 10 vuotta. Lisäksi säästätte tuhansia euroja ilman paristojen ja itsevaroittimien mahdollisia vaihtoja. Kirjoitamme asennuksesta aina taloyhtiökohtaisen pöytäkirjan, joka toimii kirjallisena todistuksena siitä, että olette täyttäneet lakisääteisen velvoitteenne palovaroittimien osalta. Pöytäkirjaa voi hyödyntää esimerkiksi palotarkastuksella pelastusviranomaisen kanssa. Ja jos nyt webinaarin lopun lähestyessä on herännyt kysymyksiä, niin vastaan niihin mielelläni. Kysymykset voi kohdentaa näytöllä näkyvään sähköpostiin. Pyrin vastaamaan niihin muutaman päivän sisällä. Jos taas heräsi mielenkiinto palveluitamme kohtaan, niin tarjouspyynnöt voi kohdentaa sähköpostiin. Käykää myös tutustumassa nettisivuillamme helkaharju.fi. Sieltä löytyy koulutustarjontaa sekä muuta turvallisuuteen liittyvää. Nyt on kuitenkin aika kiittää mielenkiinnostanne ja toivottaa turvallista päivänjatkoa kaikille. Se on moro!